No niin, uusi Otto kännykällä, kun mä törttäsin sen sinä kuvaus loppu tästä kamerasta. Niin mun piti näyttää tässä hetki sitten. Niin, hyvää iltaa, niin mulla on nämä kädet vähän punaisena. Näkyykö se tosta? Ja näkyykö tää? Tossakin se on punainen, tosta kohdasta sen näkee, mistä se on punainen. Punottaa nuo kädet vähän sen punaisena, siinä menee raja. Ei me ihan tatuointiin asti punotus, mutta menee se nyt johonkin asti, jos se näkyy. Niin kuin tossakin on raja. Tossa sen nyt selvästi näkee, missä iho on vaalea ja missä iho punottaa. Kävin vähän pyöräilemässä tänään, niin palo vähän iho tollain karreelle punaiseksi. Meni iho, kun en käytä aurinkorasvaa. En ole pienenä käyttänyt, no tähän päivään asti käyttänyt aurinkorasvaa, kun on ulkona ollut, niin nyt te näette siitä, kuinka iho punottaa. Kädet on punaisena, mistä kohdasta on vaalea ja missä punottaa. Molemmat kädet on samanlaiset. On vähän punaiset kädet nyt. Joo. Kuvataan tää video tällä kännykällä. Kun mulla on yksi juttu. Mun piti se tehdä jo vähän aika sitten. Mä teen sen nytten. Tässä on tää meikäläisen editti-homma. Tää editti-homma. Ja mä täältä haen tähän edittiin videon. Tällaisen videon kun kovaa vauhtia kotiin mennään, sit se kysyy, että kopiointi vain tuonti. Mä otan sen vain tuonti. Sitten muokkaa, älä muokkaa, no muokataan sitä. Nyt se videon raita on tossa. Ton videon raita on tossa. Toi video on tossa, toi vanha video. Ja se on kuvattu, se video on kuvattu tällä. Tällä on kuvattu video. Tällä se on kuvattu se video. Niin, nyt kun mä kuuntelen sitä videoa tuolta kuulokkeista. Niin, kuulokkeista tällä hetkellä. Nyt mä otin ton irti tuolta. Tomatin irti tuota, että se ei ole kuulokkeissa nyt, että toi ääni ei ole kuulokkeissa. Tuolla tulee video, kuuluu toi video. Missä äänet, missä äänet? Kuunnelkaa nyt, video pyörii tossa. Tossa on tuota esikatselukuva, mistä mä voin katsoa tuota videon esikatselua. Tosta mä näen tuota esikatselua. Tosta näen tuota videon esikatselua, tosta. Noin. Niin video ei kuulu. Video ei kuulu. Mutta sitten kun mä menen tänne. Kuuntelkaa nyt. Mitä mulla kassissa on? Noin. Noin. Siinä oli teille pieni todiste siitä, että video tekee, tämä editti ohjelma tekee, että se poistaa automaattisesti ton äänet videolta. Mä en ollut mittaisen. Tässä ei ole editoitu vielä videoa. Se on otettu tähän editti raitaan. Ja tohon tulee toinen video. Ja tosta kun mä painan näin. Tässä olisi tämä sininen vihreä osuus, on ääniraita, tämä osuus, missä on toi kädenkuva. Ääniraita, mikä liikkuu tossa, niin siinä pitäisi olla ääniraita, mutta siinä ei ole ääniraitaa. Se poistaa automaattisesti videolta äänen kokonaan pois. Sitten mä huomasin sen, että se poistaa nykyään, tämä editti poistaa nykyään tällä kuvatun
videon ääniraidan kokonaan toi editti poistaa. En tiedä miksi, automaattisesti se on nyt alkanut sitä tekemään. Mä en ymmärrä mikä sillä on, että se automaattisesti, kun se laitetaan se video tähän editti-linjalle, tästä sä voit poistaa videoita, poistaa äänen, poistaa, leikata, tehdä mitä vaan, niin silti se heittää videolta automaattisesti ton äänen. Niin se poistaa tosta automaattisesti videolta äänen. Että se tekee sen, tämä editti on, sen mä oon merkinnyt, että se tekee sen automaattisesti. Se poistaa, kun tietyllä kuvausvehkeellä sä kuvaat videon, niin se ei ole ennen tehnyt sitä, mutta nyt se on alkanut tekemään sen. Tänään se aloitti sen tekemisen. Että kun mä kuvaan tällä Canon Legrialla vanhalla vehkeellä videon, niin laitetaan se tuohon edittiin. Mä leikkaan siitä, pätkin sitä, katson ääniraitaa, teen jotain. Eikö siitä lähde ääniraita kävelemään kuin luikaus? Ja mihin se katoaa? Siitä minä en tiedä. Sitä on editoitu, sen ei ole koskettu. Se on otettu video tohon edittiin ja sit sä alat muokkaan sitä, sit sulla on toi päänäyttö, missä sä näet videon, mistä kohdasta pitää leikata mitäkin kohtaa pois ja mitä lisätä ja näin sä näet videon siitä. Sit sä kuuntelet videoa, kun se liikkuu se video. Missä on ääniraita? Mihin se lähti? Se on lähtenyt luikauksella pois ja editti teki sen heti. Sä et kerkeä mitään sanomaan, tossa sä vaan muokkaat sitä. Muokkaa video, älä muokkaa, kopioi video, tuo video ei tarvi kopioida, se tuodaan tuohon edittiin, sitä muokataan tai ei muokata, niin sehän lähti luikauksella saman tien kun se video on tossa, niin esillä ei ole ääniraitaa. Sitten kun sä kuuntelet videon, se toimii. Sitten taas osataan toinen, sit mä otan taas toisen videon tähän esille. Otan tähän toisen videon esille tähän, tämän videon, missä on toi mun paita, missä on toi on tämän tähän näin linjoille taas tähän samaan systeemiin, miten se aikaisempikin otettiin. Nyt mä haluan sitä katsella tästä tätä videota ennen kuin mä alan editoimaan mitenkään videota, niin voi liikuttaa tätä palkkia mihin kohtaan mä haluan, että video liikkuu tuolla, tollain. Ja sit mä haluan, mistä kohdasta mä haluan katkaista videon, niin mä voin leikata sitä. Tuossa on toi leikkaustyökalu tuolla, saksen kuva tossa. Tosta mä voin leikkaa videopätkiksi ja teet mitä teet. Tätä videoa ei ole vielä editoitu, mä en ole tehnyt sille mitään, se on vaan tässä, nyt tässä alussa näin. Ja nyt, kun mä painan videon tässä vaiheessa, mä painan nyt päälle, haluan katsella videoa. Mä painan tuossa toista video, niin kuunnelkaa. On. Hyvää huomenta. Noni, sillä onkin äänet. Sillä videolla on ääniraita. Mitä juman kautta, sillä videolla on ääniraita. Ja se ääniraita tulee editoituna videona. Nyt jos mä muokkaan ton editoin loppuun, niin sit kun mä laitan sen eteenpäin tupeen, niin sillä on ääniraita. Niin nyt mä oon todistanut sen, että en ole voinut itse sabotoida videoa. Miksi siinä edellisessä videossa, kun olin editoinut sen ja laittanut siihen alkuintron ja nämä ja tehnyt sille muutosta.